Nyt sitten oltaisiin taas täällä pohjoisessa ja nyt pitää kyllä pikkusen valittaa, että on täällä kuuma. Tuli valittua tämmönen oikein helle viikko näköjään ja yli 20 astetta joka päivä lämmintä ja lähes tuulettomia päiviä tulossa ja oikein semmonen hellekelit näköjään tällä kertaa, että viime vuonna sai pikkusen palella ja nyt sitten näyttää siltä, että ei tarvii kyllä pitkiä paitoja juurikaan käyttää muuta kuin auringonsuojana. Mutta katsotaan. Saattaa se tuo omat haasteensa tuohon kalastukseen, mutta katsotaan mitä se sitten viikon päästä näyttää, että onko se millainen ollut. Mutta puitteet on hienot. Vene on tuossa vesillä ja kova polte olisi kyllä lähteä tuonne järvelle, mutta nyt pitää pikkusen malttaa vielä, että syödä ensin ja tuossa vähän valmistella ja sitten lähtee menemään. Että sitten on käytännössä ilta- ja yöaikaa vetää uistinta. Se todennäköisesti tällä reissulla on parempia nuo hämärä aika hyödyntää tuolla vesillä, kun tää kirkas keli. Mutta joo, katsotaan minkälaista mitä tästä tulee ja mielenkiinnolla lähdetään tähän viikkoon ja hieno homma kun oot mukana ja katsotaan mitä tästä tulee. Nyt on sitten miehet vedossa ja toinen puoli on Oskarin kilpapuoli ja toinen on Topiaksen puoli ja Iskällä on sitten tuossa takilla vavat perässä ja siellä on Oskua ja Topukkaa ja Väiskiä nyt pyynnissä ja katsotaan mihin rupee napsumaan ja pikkusen näyttää pinnassa olevan kalaa tänä illalla tässä ja noussut, mutta katsotaan mitä tästä tulee. Hyvältähän tää näyttää, kun vetää ihan melkein tyveneen kokonaan ja taas tulee nätti yö tästä. Toivon mukaan se rupeaa sitten tuottamaan tulostakin. Mutta nautitaan nyt ainakin reissusta, jos ei mistään muusta. Kalan tulo tietenkin plussa, jos semmoista tulee. Fiilistellään nyt. On täällä jossain. Joo. Nyt tuntuu tosiaan, että ei ole mitään. No niin, eli tätä tuli täällä. On. Nyt täällä on ihan kokonaan. Ei täällä oikeesti mukaan oo paikka. Ei se mukaan ole. Oo täällä. Syitä on. Ihan rauhassa. Siitä on nyt. Eikö? Ei ole. Onko istunut? Taas se kartta. Ei, siellä on. Voi. Joo. Voi, minulle on. Aivan. Kalaa sitten. Kalaa. No. Aistelee kaikkiin. Mikä on? Onko auki? Vielä hau. Ei muuten auki, ei muuten hau. Mitä? Taime. Varovasti. Auto. Ketään. Haluan mitään. Ei kyllä ole mitään. Mitä aina mitään? Ei ole vähän. Onko luoto? On. Topia tuotos.
Otapas ne kengät sieltä. Okei, kato minua. Mä käännän silleen, että tää vasen kylki tulisi laituria vasten, niin mietit sä Oskari ottaa lepuuttajan tuohon kylkeen vasten ja sitten laita se naru siihen silleen, että se saadaan. Ja sinne. Päänkö? No menee vai, jos sä nyt päästä. Kiinni on. Anna mä tän tähän. Anna äiti teokkain. Anna teokkain pakki. Myös mun virveli. Mikäs sun virveli? Se on se. Jääsaaren autiotupa. Käypäs Topias esittelemässä, mitä siellä sisällä on. Täällä on kaikki. Maistopistettä löytyy ja hyvät makupaikat ja saa vielä lämmötkin päälle, jos siltä tuntuu. Jos huonolla kelillä pääsee tai joutuu. Huoltokäynti on näköjään viimeksi ollut täällä. Onko meilläkin huoltokäynti? Aha, selvä. Tultiin sadetta vähän pitämään, mutta nyt rupeaa taas keli paranemaan. Kohta lähdetään takaisin syömään makkarat ja sitten mennään. Hyi, sataako? Ei sada enää. Oota, mä kelaan silleen, että mä saan tuon laanarista. No. Laittaa. Se on sun kato mikä oli yöllä. Niin. Tarvitseeko haavia? Voi ottaa pieni, ottaa. Ei. Ei tarvii. Ei. Niin nyt on Topias suupu. No minkälainen kala? Kala. Hyvä. Tuntuu ei saa. Ei. Ei painoista. Tuntuu ei oo kalaa. Anneeko tää tuntuu kai sieltä? Ei tuntuu. Niin. Ait varo. Ait varo. Kala. Ei nyt tuosta niin. Tää tosi. Tuntuu että. Onko tuntuu? Tuntuu iso. Ei nyt ei tuntuu. Ei teki tuntua, että on. Taimen! Topiakin sai pikku taimene. Topias kuva. Vai kato. Vai tuolla ylhäällä. Täällä pojat, kato. Oskari varo. Topias tuli tänne. Mahtavaa. Onneksi olkoon. Topias, voi Juha luo syödä. Onhan täällä. Se on vain pieni. En tiedä, mutta kalaa ei ole kadonnut.
Niin kumman vuorossa? Okei. Tämä on mun vuoro. Ei tästä haavia varmaan. Ainakaan 3 kertaa sitä vihreätä. Onko ikka ito kala? Ei. Onko luokakala? Otetaan haavi esille sitten, jos näyttää, että tarvitsee. Tuo on ihan tuotteen haltuja, joka voi ottaa. Tämä on varmoja. No niin. Eikö ne mua Onko sulla? on? Jaumi. Tämä on. Ei tuli koko leikki. Häh? Tuo kauan kyllä, mutta koko leikki. Koko reissu. Näin. No vitsi nää varma. Mikä onko se amppari? Ei näin. Annettu muutto. On täällä jo. Täällä on taimen. Mä vaikkaan taimen. Minäkin veikkaan samaa. Mikä nyt? Taimen tai haukki. Ei saa harjoittaa. Mä voin katsoa. Niin. Ei vitsi mennä moottori. Onko hauki? Taimenä, siis luokkakala! Ei tää on niin. En tiedä. Voidaan mä mitata, mutta ei tää nyt oo. Ei tää oo. Näppitainen. Alamitta. Vähän ukkosta lupas tälle päivälle, niin lähdettiin kattelemaan sitten tämmöisiä pienempiä lampipaikkoja, missä voi heitellä ja kiertelemään vähän tätä lähialuetta. Pojat jo löytyi hyvän mestan tuolta ja siellä jo kovasti viritellään onkia heittokuntoon. Katsotaan löytyykö täältä yhtään sen paremmin pikkukaloja kuin tuolta isolta järveltäkin. Puitteet on kuitenkin tosi hienot täällä. Aivan mahtava nuotiopaikka näköjään löytyi tämmöiseltä erämaan järveltä. Mutta Pieniä taimenia. katsotaan mitä täältä voisi löytyä ja ihmetellään kohta lisää. Hieno on paikka. Ei voi muuta sanoa. Oskari on tuolla takana. En tiedä näkyykö kaukana. Ja Topias juoksee edessä. Ja lähdetään vielä pikkusen kierretään lisää. Ja katsotaan jos vaikka saatais jotain. Kyllä tuossa kaloja hyppii, mutta sen verran kaukana, että ei ihan uistinta jaksa heittää sinne asti. Mutta kierretään tätä ja tuossa on vieressä vielä toinen samantyyppinen lampi, niin käydään sekin katsomassa, niin mietitään sitten, että mitä tehdä. Vai mitä Topias? Löytyykö kaloja? No niin, lähdetään vielä kokeilemaan. Tänään on tuossa tuommoinen spinteili. Näkyyköhän se? Otetaan vähän lähemmäs. No siitä varmaan näkyy jollain lailla. Eli tuommoista on tarkoitus viskoa tässä. Ja tää on ihan kiva on tää uinti. Uinti heiluttaa hienosti takapuolta. Mukava tuommoinen liike. Mutta en tiedä. Näkyyköhän se siihen kameralle? Saattaa se sen verran näkyä
tosi kirkasta tää vesi täällä. Niin, mukava kalastella. Pidäpäs Topi, jos vähän aikaa niin otetaan se yksi heitto kamera. Täällähän on megaluokas sotku täällä päässä. Kyllä nää ei oo vetouistelijan juttuja, nämä tämmöset ollenkaan. Ja nyt joku nauraa siellä. Noniin, mutta saatiin selvitä. Älä heiluttele hirveän. Noniin, oppas kelaa. Kalamies sinä kalastelee. Joo, eli tällainen vehehän tää on. Joo, tuolla pitäisi yrittää saada kalaa. Joo, kakkospotti oli vähän heikko rantainen, sieltä ei oikein saanut heitettyä, oli niin paljon kaislaa ja huonoa rantaa, mutta tultiin tässä sitten matkalla ottamaan Oskarille geokätköä etsimään ja poika meneekin tuolla eessä, niin katsotaan löydetäänkö me täältä erämaasta yksi kätkä taas. Tää on kyllä kätevä, kun näitä löytyy vähän sieltä täältä tuolta. Niin mukava vähän aina pitää pikku breikkiä. Käydä etsimässä. Ja näkee vähän erilaisia paikkoja siinä samalla. Tässäkin olisi ollut ihan hyvää rantaa viskoa kyllä uistintaa. Löytyykö? No minkälainen kätkä on tällä kertaa? Premium. Premium? Niin. Aha. Okei. Mihin suuntaan? No niin, ruvetaan etsimään. Sitten otettaisiin vielä toinen. Tää taisi olla aika paljon helpompi. Joko se löytyi heti? Jaa, sieltä löytyi tuommoinen naamioitu tötterö. Mitäs siellä lukee? Viimeksi on tuo. Onko tuo 9.2. 7.6. Noniin. Pistetään siihen samat nimi. Otapa sä tikku. Tikkunen. Ding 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 ding. No, ole hyvä. Kiitos. Sitten takaisin. Tyylikkäästi ne on kyllä naamioinut Niin. tuohella tuon, että ei ole ihan helppo löytää. Hyvä, se on nyt siellä sitten. Eiköhän me nyt lähdetä kalalle. Odotellaan, että tuo ukkonen häviää ja sitten lähdetään. Palataanpas järvellä asiaan sitten.
Täällä sitä ollaan taas iltakalassa poikien kanssa ja se on 8:30 kello ja nyt on vähän vähemmän porukkaa muuta täällä liikenteessä, mutta Vähemmän kuin ennen. niin, vähemmän kuin aikaisemmin, joo. Mutta ei anneta asia häiritä ja ajellaan täällä aika hieno keli, kun tämmönen melkein tyyneen veti tälle illaksi. Niin. Ei entä tokaatamalla. No eilen tuli vettä kyllä ihan sen verran, ettei silloin piittinyt lähteä, mutta nyt on taas semmonen todella hieno keli ja ei pystynyt jäämään vaan mökille, että pakko oli lähteä uistinta vetämään. Mutta katsotaan nyt, että mitenkä tästä asiat lähtee etenemään. Mitä 3 tunnin? Tuohan ei saa. Nythän täällä on kivasti pintarikki. Hienosti rupesi 1-2 puhaltamaan tuolta luoteen suunnalta, niin nätisti ottaa tähän pitkältä selältä, kun pääsee pauhaamaan, niin ei tarvii montaa metriä sekunnissa olla, niin on tuommoista pientä vaahtopäätynkää tulossa jo. Onpahan pintarikki ainakin, jos ei muuta. Vähän rupee keinuttamaan, mutta hiljasta on. Nyt tietenkin kertokaa pikkusen hyviä vinkkejä, että mitä kannattaisi tälle alkukesästä, niin minkälaisia paikkoja kannattaisi etsiä ja missä kannattaisi pyöriä ja minkälaista viehettä tarjotaan, että tässä on käytännössä lämpötilan perusteella nyt paikkoja valkattu ja tuulten perusteella ja yritetty täkyparvia etsiä ja mahdollisimman paljon luomuväriä nyt käytetään tällä hetkellä, kun on kuitenkin vielä semmonen, ei ehkä mennä vielä niin tummiin väreihin ja kirkkaisiin väreihin, mitä sitten lämpimämmällä vedellä mentäs, mutta yritetty vaikka sun minkälaista kikkailua tehdä, mutta ei oikein löydy sitä koodia vielä tälle reissulle. Laittakaa viestiä tuonne kommenttikenttään, jos teillä on jotain hyviä vinkkejä, mitä kannattaisi tehdä ja kokeilla. Ja näin poispäin. Niin saadaan ehkä seuraavalla reissulle tai sitten jollekin toiselle hyviä vinkkejä siitä sitten, mitä kannattaa kokeilla ja mitä tehdä. Nyt me taidetaan tästä ajella nyt seuraavaksi tämmöiseen tyveneen paikkaan ja nostella vehkeet ylös ja jospa se rupee tältä illalta riittämään tää homma. Katsotaan sitten huomenna lisää. Jotta on täällä pyydettyä ruokakalaa. Ruokakalaa. Toivon mukaan ei oo hauki. Ja tämän mukaan on ruokakalaa. Toivon mukaan on ruokakalaa. Totettavee. Täällä on piimasot. Auki. Ei mitään tuolla. Näytetäs
Nätti. Nätti nelivitonen. Ja sinne jää taas mökki taakse ja kiitoksia taas mukavasta viikosta. Vaikka kalantulo oli erittäin heikkoa, mutta mukavaahan täällä on aina käydä ja viikko viettää ja kelithän oli todella hienot, mutta Viime kerralla oli parempi. Niin viime kerralla oli kalakelit, nyt oli kalastajan kelit. Mutta eihän siinä, nyt lähdetään sitten ajelemaan kotia kohti ja pitkä kotimatka alkaa ja sitten ruvetaan miettimään kovasti, että mitä ensi vuonna ja mihin ensi vuonna sitten. Katsellaan niitä juttuja sitten tuossa myöhemmin. Kiitos kovasti kun katsoit tän videon ja otahan tilin seurantaa ja laita peukkua jos tykkäsit ja kommenttikenttään vinkkejä tai ajatuksia tästä reissusta tai ylipäätään kalastamisesta tai uistelusta täällä pohjoisessa. Vai mitä paappuja itse tekee? Mutta nyt Topias voi tähän loppuun sanoa vielä. Moro! Moro!